Miesten salibandyliigan pudotuspelien puoliväli-eräottelu numero 2, Ols Happee. Happeelle tiukan väännön jälkeen lukemin 3-4. Lehdistötilaisuudessa paikalla kotijoukkueelta pelaaja Petri Niemelä, päävalmentaja Jami Herrala, vierasjoukkueelta pelaaja Lassi Kotovaara ja päävalmentaja Seppo Kuulonen. Aloitetaan kotijoukkueen valmentajasta. Miltä se peli vaikutti? Nopeita yhteenveto. No, aika takki tyhjät sä nyt, että peli oli taas tasainen ja hyvä, mutta tämä ei riitä. Siinä kasakalailla. Siinä viereen se pois. No, tämä oli oikeastaan aika lailla tämmöistä tyypillistä playoff-vääntöä. Erot on todella pienet ja molemmilla kova halu pelata sitä ja se tänään näkyy. Siinä oli kyllä molemmin puolella aika raivassa yritystä ja äärimmäisen tyytyväinen tuohon meidän puolustuspeliin. Että päästään nostamaan 3 maalia, se on todella hyvä esitys ja se oli mun mielestä meidän voitosalaisuus tänään, että pystyttiin puolustamaan hyvin ja maalipaikkoja oli todella paljon, mutta kyllä kaverin maalivahti oli aivan loistavassa virossa. Kotijoukkue Petri Niemelä, miten pelaajan näkökulmasta peli vaihtui? Tasaista vääntöä, se on niin kuin eilenkin. Molemmilla oli paikkansa ja molemmilla oli mun mielestä tosi hyvät veskat. Ja harmi vaikka tuo viimeinen erä nyt meni miten meni. Tekisi mieli sanoa vaikka mitä, mutta ei nyt mennä sanomaan mitään. Vierasjoukkueesta Lassi Kotovaara, miltä se sun mielestä vaikutti? Sanottu jo monta kertaa, että tasaista vääntöä oli. Oli ja ei siinä oikeastaan, molemmat puolusti hyvin karvas ja hyvin, että tuommoista ei sillä hirveästi tilaa ole. Ja mutta maalipaikkan luominen vaatii aina vähän, tietenkin sit kun on leiffit ja puolustetaan hyvin, niin vielä sitä niin kärsivällisyyttä ja tälleen. Me saatiin aika hyvin luotua niitä, sitten oli kuitenkin ihan sitten loppujen lopuksi tarvittavat maalit tehtiin, niin tulossa iso taulu. Kotijoukkueen päävalmentaja Jami Herrala, Happeen johtanut voiton 2-0 keskiviikkona. Seuraava kohtaaminen, millä ajatuksilla ja eväillä sitten sinne? No, tasaisia pelejä mä oon ollut, että toi oli ihan meillä paikkamme kanssa, mutta samanlainen. Tiivis puolustuspeli ja pitää vaan vielä tarkemmin viimeistellä, että oli meillä paikka, että luotetaan tuohon omaan hommaan. Vierasjoukkueen päävalmentaja Seppo Pulkkinen, heillä nyt keskiviikkona ottelusarja katkolla. Minkälaisia ajatuksia se herättää? No mitä siinä, että kyllähän sitä sanotaan, että se sarjan katkaiseminen on aina vaikeeta, mutta eipä tässä nyt ole näitä helppoja pelejä ollut kumpikaan näistä, että en usko tätä mihinkään tästä muuttuu, että samanlaista kovaa vääntöä tulee olemaan. Maali sinne, maali tänne, että siihen varustaudutaan, että ei sarjan pahasti kesken vielä, mutta kyllä me yritetään jatkaa samalla hyvällä puolustuspelillä ja sitten maalipaikoista vaan ihan vähän niin kuin kollega Tuomasi. Tehokkaammin pitää pystyä käyttämään niitä ja vähän mietitään metkoa, että miten mestari saadaan selälleen. Sitten Uumenia, Kaleva ja Pääkallo. No, Petri sanoi tuomareista jotakin. En kyllä missä sanomaan mitään. Kyllä mä kentällä niillä on aika paljon asioita. Ne jää sinne. No Jami, tuomareiden välillä käytiin aika kiivasta sananvaihtoa, mutta varsinkin kolmannessa erässä. Mistä siellä oli kyse? No ehkä se on kumminkin sillä, että eilen oli helekkarin hyvä linja ja helekkarin hyvä työskentely. Tänne oli vähän epäselvyyttä molemmilla. Ja olihan tuo kolmas erä tuommoista, mutta se on kyllä todella surkea laittaa tuomareiden piikkiin. Ei voi laittaa niiden piikkiin, mutta että ei yhtään jää hyvä ennen kolmatta erää, sitten kolme parasti sen kolmannen erän alakuuden. Vaan se vähän semmoista. Mihin tuo hynynne tipahti? Silloin takareiden kanssa. Takareista rupesi vähän kramppaamaan ja sillä tavalla, että me ei haluttu riskerata yhtään. Sitten tässä on kuitenkin aika kova kuorma ollut tuota päällä, että se rupesi kiristää siinä ekaren lopussa, kun se tässä on joo. Ja sitten haluttiin välttää sitä riskiä, että jos olisi siitä revennyt, niin se on koko kevät sitten taputeltu, mutta nyt vaan huilia siitä ja varmasti on keskiviikkona ihan täysissä
ruupi ja sielun voimissa. Että olihan sillä tavalla kunnosta ylivoimaan tuli ja tällä tavalla, että ei siinä nyt ole mitään, nyt ei sattunut vielä mitään, mutta kaikki elkeet oli siihen olemassa. Ja kun meillä on kuitenkin laaja materiaali, niin me ei kannata riskeerata niin kuin mitään. No nyt on teillä kaksi osasta vääntöä takana, niin voiko sanoa, että Olsu olisi yllättänyt teidät tässä sarjassa? Ei, ei voi sanoa missään tapauksessa. Olsu on joka joukko. Jos Jami, teillä on nyt kahdessa pelissä, olette lopussa ollut maalin takaa asemassa, niin millä se käännetään seuraavassa pelissä sitten voitoksi, jos semmoinen tulee? No joo, onhan kumminkin maalin takkaa, niin se on pitkä matka omalla tavallaan voit. Kyllä meidän pitää saada tuossa pelin aikana johtoasemaa, eikä olla aina takaa-ajoasemassa. Että... Mutta ei kai se samanlaista työtä ja nöyrää puolustamista. Siitä se lähtee. Tuleeko Oksa jo keskiviikko? En tiedä. Päivä kerrallaan mennyt. Harkitsitko sä tuota Lauri Tiiraa puolustukseen tähän peliin? No joo, totta kai, mutta tämä olisi varmaan aloittanut penkiltä, niin siellä on hyviä pelejä A-junnen playerista. Turhaan me niitä penkillä otella tänne, kun saa isoja minuutteja siellä. Pelaaja näkökulmasta, niin Olssi vastaa ja itse olette vielä valinnut, niin onko se vaikea lähteä, kun on selkeä ennakkosuosikki ja itse valittu vastustaja? No, ei se nyt vaikea lähteä ole silleen siihen, että ei tässä kahdeksan joukossa huoneen engeä ole. Että se on oikeastaan aika sama, että kuka sieltä ottaa, että se oli joukkojen kanssa päätettiin. Olssi otetaan, niin se otettiin esimerkiksi kummenta. Mites tuntuuko sulla Lassi jaloissa tänään eilen matsi? Tai tuntuuko nyt rankalta? No, nyt tuntuu vähän, mutta ei se eilinen vielä nyt silleen, että aika hyvässä kunnossa koko jengi meille. Näin niin hyvät verryttelyt ja jääkylvyt ja semmoset, niin ei ainakaan vielä tänään tuntunut. Eikä kyllä pitäisikään vielä. Miten siellä Olssin pukukopissa teillä on kuitenkin aika harvalla jätkällä kokemusta miesten pudotuspeleistä, niin miten sitä, onko nämä kokeneet jätkät noussut esiin sitten tässä näiden pelien kynnyksellä näyttämään esimerkkiä? Vaikka Petri. Kokeneita. Onhan siellä tietenkin näitä, en minä nyt tiedä, enemmänkään noilla junnulla kokemusta tämmöistä NS-mitalipeleistä kuin meillä NS-kokeneemmilla miehille. Mutta kyllä sitä vähän pitää yrittää sillä jotenkin huuella välissä. En mä nyt osaa sen. Samalta viivalta lähdetään kaikki. Enempää kysymyksiä ja mullakaan ei ole tämä enempää, niin ei muuta kuin käännetään ajatukset kohti keskiviikkoa ja seuraavaa kohtaamista. Kiitoksia molemmille. Kiitos. No niin, keskiviikko. Keskiviikko.